mä halusin kansanmusiikista ammatin ja opettaminen on aina jotenkin kiinnostanut mua, niin sit mä ajattelin, että nämä kaksi yhdistys aika hyvin tässä musiikkipedagogin opinnoissa. No, mun mielestä Sentria on tosi hyvä paikka opiskella kansanmusaa. Täällä on laadukasta opetusta ja itseään pääsee kehittämään niin yksilö- kuin ryhmäopetuksessakin. Ja sitten on vielä erilaisia projekteja, mihin pääsee osalliseksi. Täällä toi opetusharjoittelu kulkee koko opintojen ajan rinnalla ja se oli mulle tosi tärkeää, että pääsee tutustumaan siihen tulevaan ammattiin jo opintojen aikana. Meillä on tosi kiva tämä kamuporukka. Me tehdään jonkin verran yhteistyötä Keski-Pohjanmaan konservatorion kanssa ja sitten nähdään toisiamme esimerkiksi täällä Jamipajassa. Täällä me päästään yhdessä soittamaan ja tanssimaan konservatorion opiskelijoiden kanssa ja just opettelemaan niitä uusia kappaleita ja uutta ohjelmistoa. On totta kai mukavaa, kun pääsee tekemään kavereiden kanssa kaiken näköisiä yhteisiä projekteja. Ne on verkostoitumisen kannalta tosi arvokkaita tilaisuuksia. Ainakin kansanmusassa tämä sosiaalinen puoli on tosi tärkeä, eli se, että opetellaan yhdessä ja opitaan toisilta. Ja se on kiva juttu, että siihen pääsee jo sisälle sillai opiskeluaikanakin. Parasta Sentriassa on mun mielestä ehkä se, että pääsee kehittymään soittajana ja muusikkona niin monella eri tavalla. Että meillä on tätä jamipajaa ja sitten on sitä yksityisopetusta ja yhtyeopetusta. Ja sitten se pedagogisten aineiden opetus on tosi sillai laadukasta ja mä koen, että tämä valmistaa työelämään sillai oikeasti hyvin. Mä suosittelisin Sentriaa ehdottomasti, jos haluaa kansanmusiikista ammatin ja sitten jos on opettamisesta kiinnostunut tai ajattelee, että haluaisi tehdä sitä tulevaisuudessa, niin mä luulen, että tämä voisi olla oikea paikka.